Siunattua uutta vuotta teille kaikille siellä katsomalla ääressä. Ja muutamalla sanalla lyhyesti itsestäni. Monelle teistä olen jo entuudestaan tuttu näiltä takaisilta vuosilta, jolloin olimme täällä Keski-Suomessa tekemässä työtä muutaman vuoden. Mutta kaikki eivät minua tunne jotenkin. Lyhyesti eli nimeni on Marika Raunioniemiä asumme perheemme kanssa tuolla Mänttävilppulassa ja meillä on neljä lasta. Uskoon on tullut vuonna 1998, eli, eli, tovi on siitä, kun saa vastaanottaa Herran. Aika pian sen jälkeen, kun on tullut uskoon, niin Jumala kutsui koko sen Jumalan valtakunnan työhön. Sitä on tehnyt hyvin monella eri tapaa, monissa eri seurakunnissa. Mutta jos ajattelisi sitä palvelemisen kärkeä, niin siellä kärjessä on ehdottomasti Jumalan sana, Pyhän Hengen läsnäolo, johtajuus, paimenuus. Näitä tehtäviä on saanut toteuttaa eri tavoin ja erilaisissa muodoissa ja, ja seurata sitä Jumalan johdatusta, miten hän kullonkin ja mihin hän on kullonkin laittanut. Mutta tänään ollaan tässä. Ja tämä aihe, mikä mun sydämellä on ollut oikeastaan loppuvuoden, on tällainen aihe kuin sanoissa on voimaa. Se on hyvinkin laaja alue ja tiedostan itse, että me jokainen teemme tällä alueella virheitä. Eli kun sitä, mitä täältä puhun, niin voit olla levollisin mielin. Jokainen meistä löytää varmasti, takuu varmasti tästä itsensä. Ja oikeastaan mun sydän on niin kuin yllättynyt siitä laajuudesta, kuinka paljon raamattu tästä aiheesta meille puhuu. Ja kuitenkin me ihmiset ollaan aika ajoin siitä välittämättä. kuitenkin vaikka sana näyttää meille selkeästi jotakin, niin olisi väärin vain saarnata lakia, lain käskyä. Siinä samassa täytyy muistaa, että Jeesuksen risti loistaa sitäkin kirkkaammin, mitä syvemmin me ymmärrämme oman virhemme ja, ja asiat, joissa me teemme virheitä. Ja syntiä Jumalaa vastaan. Jotenka se tietoisuus myös lisää Jumalan armon voimaa. Tänään päivänä oikeastaan tästä sanojen voimasta tuli tämmöinen saarnasarja. Tämä on ensimmäinen osa sitä. Katsotaan sitten, tuleeko sille jatkoa täällä seurakunnassa tai jossain muualla. Mutta oikeastaan tästä on kasassa jo kolme. Mutta tämä on ensimmäinen niistä. Sydämelläni on ollut oikeastaan niin kuin vahvasti kolme raamatun kohtaa. Jos haluat niitä jo etsiä sieltä, niin se on Jaakobin kirjeen kolmas luku, Matteus 7 ja Matteus 12. Raamattu opettaa todella yllättävän paljon puhumisesta ja sanoista. Jo ihan sieltä alkulehdiltä raamatusta me nähdään Jumalan sanojen voima. Ja läpi Raamatun nähtävissä sanojen seurauksia, mitä on tapahtunut, kun ihmiset ovat sanoneet tai puhuneet jotakin. Ja Raamatun viimeisessäkin kirjassa näemme sanojen merkitystä. Eli kyllä se aihe läpäisee koko Raamatun sanoman. Jäin miettimään ja pohtimaan sitä, että voisiko osa ongelmistamme elämässämme itse kullakin tai ihmissuhde haasteista liittyä omiin sanoihimme. Muuttuisiko joku ongelma tai rikkinäinen ihmissuhde, jos me muuttaisimmekin tapaa katsella asiaa tai sitä ihmistä ja muuttaisimme myös puhetta? Entä kokisimmeko enemmän yhteyttä seurakunnassa ja rakkautta jos puhuisimme tietyllä tavalla toinen toisistamme. Entä ilmestyisikö pyhä henki meidän keskuudessamme väkevämmin ja enemmän, jos me sanoillamme rakentaisimme yhteyttä ja kunnioittaisimme toinen toistamme? Nämä no, olivat tämmöisiä kysymyksiä herättääksemme meidän ajattelua. No miksi sitten sanoilla on voimaa? Ihan semmoinen johdanto-osia. Jumalan sanat luomisessa. Me nähdään siellä, että Jumala sanoi, hän sanoi, että tulkoon valkeus ja valkeus tuli. Ja se, mitä Jumala sanoi, niin se myös tapahtui niin. Jesajan kirja 52.10-11 sanoo. Sillä niin kuin sade ja lumi, joka taivaasta tulee, ei sinne palaja, vaan kostuttaa maan, tekee sen hedelmälliseksi ja kasvavaksi, antaa kylväjälle siemenen ja syöjälle leivän. Niin on myös minun sanani, joka minun suustani lähtee. Ei se minun tykänäni tyhjänä palaja, vaan tekee sen, mikä minulle otollista on, ja saa menestymään sen, mitä varten minä sen lähetin. Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen, ja hän antoi myös ihmisen sanoihin voimaa onneksi Jumala rajoitti meidän sanojemme valtaa ja voimaa. Koska muuten, jos ei hän niin olisi tehnyt, me voisimme tuhota toinen toisemme omilla sanoillamme. Raamattu kuitenkin osoittaa, että meidän sanoilla on merkitystä. Vaikka me emme pystykään luomaan asioita sanoillamme, meidän sanoilla on vaikutusta ja voimaa. Sanalaskut 18.21 sanoo, kielellä on vallassansa kuolema ja elämä. Joka sitä rakastavat saavat syödä sen hedelmää. Aika vahvasti sanottu. Ja joskus ajattelen, että raamattu on myös hyvin yksinkertainen asioissa. Ehkä musta valkoinenkin jopa. Mutta uskon näin, että Jumala luodessaan yksinkertaisuuden sanansa, niin hän tietää, että jokainen meistä ymmärtää sen, mitä hän tarkoittaa asioilla. Raamatussa näemme, että Jumala itse kirosi ja siunasi. Tosin Jumalan kirous tarkoittaa jotain ihan eri asiaa kuin se, mitä me suustamme sanomme silloin, kun me kiroamme. Jumalan kirous tarkoittaa hänen vanhurskasta tuomiotansa, joka tapahtuu ehdottomassa oikeudenmukaisuudessa, rakkaudessa, hänen vanhuskaudessaan ja puhtaudessa. Ja se tapahtuu synnin, tottelemattomuuden ja kapinan tähden. Me nähdään siellä ensimmäinen Mooseksen kirja kolmas luku, kun ihminen lankesi syntiin, tuli tuomio. Jumala kirosi maan. Ihmiselle tuli synnin tähden seuraamukset. Tuli tuomio sekä naiselle ja miehelle, maalle. Ihminen joutui lähtemään paratiisista ja päiviensä lopulla ihminen myös kuolisi. Me nähdään erikoinen kohtaus siellä Matteus 21, jossa Jeesus kiroaa Viikunapuun. Hän meni etsimään siitä hedelmää ja siinä ei ollut ja hän kiroaa sen puun. Ja sitten hän osoittaa, että sanat yhdessä uskon kanssa saa paljon aikaan. Ja hän sanoi, että, että vieläkin enemmän, jos te uskoisitte, Te voisitte sanoa tälle vuorelle, että se heittäytyy mereen ja niin tapahtuisi. Jumalan siunaus on hänen armonsa ja hyvyytensä osoitus. Ensimmäinen Mooseksen kirja kolmas luku 3-14. Samalla kun Jumala kertoi tuomionsa ihmiselle synnin tähden, hän osoitti myös hyvyyttään. Niin paljon Jumala maailmaa rakasti, että hän antoi ainokaisen poikansa. Että ei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Johdantoa siis aiheelle, siunaus ja kirous. Raamatussa sana kirous esiintyy 230 kertaa ja sana siunaus siunata 410 kertaa. Eli Raamatussa on aika paljon aiheesta sanottavaa. No millaisia sitten ovat kiroavat sanat? usein kun me puhumme, niin me emme edes tunnista omasta puheestamme sitä välttämättä, että kun me kiroammekin jotakin. Joko henkilöä, kenties asiaa tai olosuhdetta. Emme oikeastaan ajattele, että, että me kiroamme tai että me tuomitsemme jotakin. Ja että ne voisivat olla synnin tekemistä. Me emme kirjoita, me jaa, niin kuin Jumala tekee vanhuskaita tuomioita. Mutta kirotessamme annamme kyllä eräänlaisia tuomioita, eli arvioitamme asioista, ihmisistä ja olosuhteista. Ja kun me kiroamme sanoillamme, emme ole yhteydessä Jumalan totuuden kanssa, vaan olemmekin vihollisen kanssa samaa mieltä. Silloin me vapautamme sanoillamme kuolemaa, emmekä elämää. Ja me avaamme ovemme valitettavasti viholliselle toimia. Sen tähden mä ajattelen, että on hyvin tärkeää, että me tunnistamme ne, että mikä on se kiroava sana. Milloin me ylitämme sen valtuuden, minkä raamatun mukaan ihmiselle on kuitenkin asetettu. Ja tämä osa, Tästä jaksosta on parannuksen tekeminen kielen synneistä. Tämä on tämmöinen johdanto-osuus. Seuraavassa puhumme siitä, että on hyvä joskus olla vaiti, joskus on hyvä puhua. Ja puheen merkitystä enemmän perheessä. Mutta nyt otetaan tämmöinen johdanto-osuus. Ja tämä on enemmänkin seurakuntatasolla olevaa asiaa. Sana kirota tarkoittaa. Kreikan kielestä sana on kataroomai. En tiedä, miten se lausutaan, joka kreikkaa lukee osaa sen paljon paremmin kuin minä. Mutta Jaakobin kirjeestä kolmannesta luvusta, jakeesta yhdeksän, se löytyy muun muassa. Se tarkoittaa kirota, tuomita, kirota pahaa jonkun ylle. Kun etsin nykysuomen sanakirjasta, mitä sanaa kirota tarkoittaa. Sieltä löytyy toivottaa pahaa, moittia, sättiä, sadatella, arvostella. No entä sitten, mitä tarkoittaa sana tuomita? Esittää paheksuva, arvosteleva, epäedullinen lausunto. Ja näiden synonyyminä on arvioida, arvostella, ja paheksua. Alkoiko kuulostaa tutulle? Minä löydän ainakin monesta kohtaa itseni. Ja näin se on, että kun Jumalan sanan julistuksen paikalle tulee, niin voit olla varma siitä, että se sana, jota on valmistellut, niin se miekka on käynyt ensin oman sydämen lävitse. Sieltä on joutunut monessa kohtaa tekemään Jumalan edessä parannusta. Herra, tästäkin minä löydän itseni. Tässäkään minä en ole suoriutunut hyvin. Luukas 6, 31 sanoo. Niin kuin te tahdotte ihmisten teille tekevän, tehkää tekin heille. Ja jotakin Jeesuksella oli sanottavaa tuomitsemisesta. Tämä oli nyt se Matteus 7, 1-2. Älä tuomitse. Arvioi edes negatiivisesti. Ettei sinua tuomita. Sillä millä mitalla sinä mittaat, jolla sinä mittaat sillä mitataan sinulle takaisin. Ja haluan äh, lukea myös Mesitspaivolin käännöksen samasta kohdasta. Don't pick up people, jump on their failures, criticize their faults, unless of course you want the same treatment. That critical spirit has a way of boomeranging, joka tarkoittaa vapaasti käännettynä älä nypi ihmisiä. Älä ikään kuin um, nypi heidän virheitään, kritisoi heidän virheitään. ellei totta kai halua samanlaista kohtelua itsekin. Kriittinen henki, sillä on tapana tulla pumerangina takaisin. Jumala on sitoutunut tietynlaisiin lainalaisuuksiin hengen maailmassa. Ja jos et mitään muuta muista siitä, että että kritisoinnista ja arvioimisesta huonosti toisia, niin muista pumerangi. Muista se, että silloin kun sinä puhut väärin, sillä on tapana tulla takaisin itselle. Siinä käy tuo sama kohta, niin kuin Jeesus sanoi, että niin kuin te tahdotte ihmisten teille tekevän, tehkää te heille. Toisin sanoen, jos tahdot, että sinusta puhutaan hyvää, puhu sinä muista hyvää. Jos tahdot, että sinusta puhutaan siunaavia sanoja, puhu sinä muille siunaavia sanoja. Sinä valitset, mitä sinä suustasi päästät. Onko se hyvää? Onko se elämää? Vai onko se kirousta huonoa, joka tuottaa kuolemaa? Mitä sanat sitten saavat aikaan? Paljonkin raamatun mukaan. Me tiedämme kokemuksesta, että, että kun ihminen sanoo meille jotakin hyvää, jotain rohkaisevia sanoja, voi kuinka se voi nostaa meidän mielemme. Ikään kuin joskus joku rohkaiseva sana voi olla niin täynnä elämää että se ikään kuin nostaa meidät sellaisen ryhdikkyyteen jopa elämässä. Mä muistan yhden ihmisen hyvin tärkeät sanat minulle sellaisen elämäntilanteeseen ja omaan palvelutehtävääni, että mä tuun muistamaan sen aina. Jumala oli näyttänyt mulle etukäteen unen, jossa mun kämmenessä oli ollut semmoinen valtavan kokoinen haava. Ja siihen eräs henkilö tuli ja summitti semmoista desifiointiainetta niin, että se haava pystyi menemään umpeen. Mietin, että hmm, herrat, mitä hän tämä tarkoittaa, tämä unia. Ja niin toteutui sitten, olisiko ollut siinä puoli vuotta sen unen jälkeen. Olin itse asiassa täällä seurakunnassa saarnaamassa. Ja sitten tuon saarnan jälkeen menimme lounaalle. Ja Martti kääntyi siellä eteisessä ja hän sanoi minulle palauttavat sanat tuosta saarnasta. Ja minä tiesin, että ne sanat olivat äärimmäisen tärkeät minun palvelutehtävääni varten. Olin tullut niin haavoitetuksi ihmisten taholta, että ne sanat, mitä hän sanoi, Olivat se aine. Niin, että se oma tehtävä, se oma kutsu pääsi parantumaan ja se sydämen haava pääsi heitymään. Joskus se mitä sinä sanot ihmiselle, voi korjata paljon enemmän kuin koskaan osaat kuvitellakaan. Mutta se toimii myös pahassa. Voit haavoittaa niin syvästi ihmistä, että hänellä saattaa kestää vuosia, että hän pääsee ylös sieltä Jumalan armosta. Ja niin paljon enemmän tarvitaan korjaavia sanoja sen tilalle, kun joku on haavoittanut hyvin syvästi jotakin. Jaakobin kirje sanoo siellä aika vahvasti mielestäni kielestä. Jaakobin kirje kolmas luku ja Kolmannesta neljänteen. Kun panemme suitset hevosen suuhun, että ne meitä tottelisivat, niin voimme ohjata niiden koko, niillä koko ruumiin. Katso, laivatkin vaikka ovat niin suuria ja tuinten, tuimain tuulten kuljetettavia, ohjataan varsin pienellä peräsimellä, minne perämiehen mieli tekee. Muistan, kun olin tuolla Vilppulan satamassa ja oli kevät aikaa, tästä on jo useampi vuosi. Ja siellä oli telakalla nostettuna. Päälisin puolin ei niin kovinkaan iso laiva, mutta kun katso sitä pohjaa, niin olihan siellä syvyyttä. Ja voi kuinka pieni peräsin oli tuossa laivassa. Ja silloin muistui mieleen tämä Jaakobin kirje, että todella meidän kielellä on merkitystä ja se antaa meidän elämälle ja seurakunnallekin suuntaan. Mesit Bible sanoo tämän saman. Suitset hevosen suussa ohjaa koko hevosta. Pieni peräsin valtavassa laivassa osaavan kapteenin käsissä ohjaa laivaa suurimmassakin tuulessa. Sana sinun suustasi näyttää olevan merkityksetön, mutta se voi saada aikaan melkein mitä tahansa tai tuhota sen. Jaakob jatkaa. Samoin myös kieli on pieni jäsen ja voi kuitenkin kerskata suurista asioista. Katso kuinka pieni tuli ja kuinka suuren metsän se sytyttää. Myös kieli on tuli, on vääryyden maailma. Kieli on se meidän jäsenistämme, joka tahraa koko ruumiin. Sytyttää tuleen elämän pyörän itse syttyen helvetistä. Sillä kaiken luonnon, sekä petojen että lintujen, sekä mateliaan että merieläinten luonnon, voi ihmisluonto kesyttää ja onkin kesyttänyt. Mutta kieltä ei kukaan ihminen voi kesyttää. Se on levoton ja paha, täynnä kuolettavaa myrkkyä. Kielellä me kiitämme Herraa ja Isää, ja sillä me kiroamme ihmisiä Jumalan kaltaiseksi luotuja. Samasta suusta lähtee kiitos Englannin kielen sanoo siunaus ja kirous. Näin ei saa olla veljeni. Message Bible sanoo, muista, tarvitaan vain kipinä sytyttääkseen metsäpalon. Varomaton tai väärin asetettu sana suustasi voi tehdä samoin. Puheellamme voimme pilata maailman, kääntää harmonian kaaukseksi, heittää mutaa jonkun maineeseen. Tämä on pelottavaa. Voit kesyttää tiikerin, mutta et kieltä. Sitä ei ole kukaan koskaan tehnyt. Kieli on paha ja villitappaja. Kielellä me kiitämme Isää Jumalaa ja samalla kielellä me kiroamme ihmisiä, jotka Jumala on luonut kuvakseen. Kirous ja siunaus samasta suusta. Näin ei voi jatkua. Sanoilla me joko siunaamme tai kiroamme. Rakennamme tai hajoitamme. Valinta on meidän. Kyllä joutuu itse miettimään, että kun Jeesus katsoo meitä, meidän elämää ja meidän toimintaa, näkeeköhän meidät rakentamassa jotakin vai repimässä rikki? Korjaamassa ja eheyttämässä vai hajottamassa? No entä sitten negatiiviset ja arvostelevat sanat seurakunnassa? Mietin sitä seurakuntatasolla ja tietysti tämä myöskin koskettaa sitten jokaista perheyksikköä. Mutta Matteus 12, 22 ja 37, siinä on pitkä pätkä, mutta haluan silti lukea sen koko kaikki nämä jakeet uudesta käännöksestä. Sitten Jeesuksen luo tuotiin sokea ja mykkä, jota vaivasi paha henki. Jeesus paransi hänet niin, että mies puhui ja näki. Kaikki olivat ihmeissä ja kyselivät, entäpä jos tämä on Daavidin poika? Mutta kun fariseukset kuulivat sen, he sanoivat, itsensä pää pääpaholaisen avulla hän pahoja henkiä karkoittaa. Jeesus tiesi heidän ajatuksensa ja sanoi heille, Jokainen valtakunta, joka jakautuu ja taistelee itseään vastaan, tuhoutuu. Eikä myöskään kaupunki tai perhe kestä, jos sitä repivät riidat. Raamattu osoittaa ihan selkeästi, että jos me riitelemme keskenämme, niin me taistelemme omaan perheemme jäseniä vastaan. Siinä ei ole mitään järkeä. Me päästämme silloin vihollisen tuhoamaan, meidän välejämme, meidän ihmissuhteitamme, meidän yhteyttämme. Ja siellä jatketaan. Jos saatana ajaa ulos saatanan, silloin se on noussut itseään vastaan. Kuinka sen valtakunta silloin voi pysyä koossa? Jos minä karkoitan pahoja henkiä Peelsäpulin avulla, kevin avulla sitten teikäläiset niitä karkoittavat. Heistä te saatte itselle ne tuomarit. Mutta jos minä karkoitan pahoja henkiä Jumalan hengen voimalla, silloinhan Jumalan valtakunta on jo tullut teidän luoksenne. Kuinka kukaan voi tunkeutua väkevän miehen taloon ja ryöstää hänen tavaroitaan, ellei ensin sido häntä. Vasta sitten hän voi ryöstää talon ja tavarat. Joka ei ole minun puolellani, on minua vastaan, ja joka ei yhdessä minun kanssani kokoa, se hajoittaa. Sen tähden sanon teille, jokainen synti ja herjaus antamaan ihmiselle anteeksi, mutta hengen herjaamista ei anneta anteeksi. Joka sanoo jotakin ihmisen poikaa vastaan, hänelle annetaan anteeksi, mutta joka puhuu pyhää henkeä vastaan, hänelle ei anteeksi anneta. Ei tässä eikä tulevassa maailman ajassa. Vaikea kohta tuo viimeinen, mutta haluan selventää sen, että jää siellä kuulija lannistuneena ja ajattelee, että no nyt kun olen tehnyt kielelläni niin syntiä Jumalaa vastaan ja ehkä jotenkin tuominut ja arvioinutkin jotakin toimintaa vihollisen tekemäksi, että saisi anteeksi, se ei ole totta. Mitä enemmän tutkin tätä kohtaa, niin tulin sen samaan lopputulokseen, että Jeesus tarkoitti sitä, että kun fariseukset olivat kovettaneet sydämeensä, he torjuivat sen pyhän hengen työn, joka tuo ihmisen Jeesuksen tyköön. Pyhä henki on tarkoitettu meille puolustajaksi, neuvon antajaksi, mutta hän osoittaa maailmalle todeksi synnin, vanhuskauden ja tuomion. Hän osoittaa sen, että me tarvitsemme Jeesusta. Ja fariseukset olivat kovettaneet sydämensä, ja kun he hylkäsivät pyhän hengen työn, he samalla hylkäsivät Jeesuksen ja pelastuksen, ja sitä kautta he myöskin joutuivat, niin kuin Jeesus sanoo, että, että heille ei anneta anteeksi. He eivät saaneet syntejään anteeksi, koska he eivät vastaanottaneet pelastusta Jeesuksessa. Mutta Jeesus jatkaa. Jos puu on hyvä, sen hedelmäkin on hyvä. Jos puu on huono, sen hedelmäkin on huono. Hedelmästään puu tunnetaan. Me paljon käytetään tätä fraasina, että kyllä sinä tunnet ihmisen hänen hedelmästään. Mutta Jeesus tarkoittaa tässä puhetta nimenomaan. Hän jatkaa, te kyykäärmeen sikiöt, kuinka teidän puheenne voisi olla hyvää, kun itse olette pahoja. Mitä sydän on täynnä, sitä suu puhuu. Hyvä ihminen tuo hyvyytensä varastosta esiin hyvää, paha ihminen pahuutensa varastosta pahaa. Minä sanon teille jokaisesta turhasta sanasta, jonka ihmiset lausuvat, heidän on tuomio päivänä tehtävä tili. Sanojesi perusteella sinut julistetaan syyttämäksi ja sanojesi perusteella sinut tuomitaan syylliseksi. Eli Jeesus osoitti, että oikeastaan se, mitä ihminen ajattelee, mitä hänen sydämessään on, se tulee meidän suustamme ulos. Kun me puhumme jostakin tuomitsevasti, arvostelevasti, on hyvä pysähtyä, Herra, mitä mun sydämessä on? Miksi mä puhun näin? Monta kertaa, kun me pysähdymme, ja pyydämme, että Jumala, näytä mulle, mistä mun tarvii tehdä parannus. Niin hän alkaa näyttää. Kenties siellä on loukkaantuminen. Kenties siellä on anteeksi antamattomuus. En olekaan pystynyt antamaan jonkun toisen ihmisen sanoja anteeksi, mitä olisi pitänyt antaa. Olen huomannut, että monta kertaa oma arvottomuuden tunne, saattaa tullakin suusta ulos toisten arvioimisena. Minulla on huono oma tai semmoinen äh, heikko itsetunto tai koen arvottomuutta. Ja sen tähden on ehkä helppoa löytää toisista ne viat, jotta itse voisin tuntea kohdallani olevan vähän parempi kuin mitä mun sydän ajattelee omasta itsestäni. Voi olla, että sydämestä löytyy kaunaa, kateutta, ylpeyttä. Ja sana on aika terävä tällä alueella. Sanalaskut 6, 16-19 sanoa. Kuutta asiaa, herra vihaa. Seitsemää hän ei edessään siedä. Ylpeitä silmiä petollista kieltä, viattoman veren tahraamia käsiä, sydäntä, joka punoo ilkeitä juonia, jalkoja, jotka rientävät rikoksen teille, väärää todistajaa ja vilpin puhujaa, ja ihmistä, joka yllyttää veljen veljeä vastaan. Ri, toisin sanoen riidan rakentajaa veljesten kesken. Aika moni niistä, Liittyy kieleen ja puhumiseen. Petollinen kieli, väärä todistus, vilpin puhuminen, ihmistä, joka yllyttää veljen veljeä vastaan. Mä mietin, että useamman kerran on käynyt niin, että joko minulle tai miehelleni uusissa tilanteissa joku on tullut kertomaan, jostakin ihmisestä, joita me emme ole tunteneet. Ja varoittanut ikään kuin, antanut semmoisen varoittavan ja neuvovan sanan toisesta ihmisestä. Ja me olemme itse tietäneet, että tämän ihmisen kanssa minä tulen tekemään yhteistyötä. Ja onneksi Jumala on antanut sellaista viisautta, että ei ole heti halunnut ottaakaan sitä varoituksen sanaa vastaan, vaan on halunnut nähdä sen ihmisen omin silmin. Tehdä omanlaisensa arvio ja tutustua siihen ihmiseen ensin. Mieheni meni uuteen työpaikkaan ja hänelle kävi tällainen asia. Hän kuuli useammalta ihmiseltä varoituksen sanoja ja hän oli tottunut siihen, että minä en lähde tähän mukaan. Osoittautui että Jumala oli antanut hänet vahvaksi työkaluksi ja työtoveriksi vuosiksi eteenpäin, jolloin he saivat valtavasti ja hedelmällisesti työtä aikaan. Jos hän olisi uskonut näitä ihmisten tuomioita ja arvioita tästä henkilöstä, kuinka paljon oltaisi menetetty ja hedelmä olisi jäänyt saavuttamatta. Älä anna toisten ihmisten arvioiden, puheiden musta maalata ketään. Ota eselvää rukoillen ihmisistä, ihmissuhteista, tilanteista. Jotenkin tulee mieleeni, että Matteus, Markus, Luukas ja Johannes, kun he kirjoittivat Raamatun evankeliumit, he jokainen olivat Jeesuksen tekojen ja, ja äh, ihmeiden ja kaiken sen elämän todistajia. Mutta jos katsot niiden eroja, niissä on eroja. Koska jokainen heistä katsoi sitä omasta näkökulmastaan, omasta katsontakannastaan ja omasta vinkkelistään. Jos minä seisoisin vuoren juurella ja minä katson sitä edestä, sinä seisotkin siellä vasemmalla sivulla ja kolmas henkilö täällä oikealla, me näemme sen samanlaisen vuoren kukin meistä sellaisesta näkökulmasta, missä me itse sitä asiaa katsomme. Mikään niistä katsontakannosta välttämättä ei ole väärä, mutta ne ovat erilaiset. Anna Jumalalle mahdollisuus näyttää sinulle uusia asioita, ihmissuhteita, olosuhteita, mitä kaikkea Jumala niissä voikaan tehdä. No mitä sitten avuksi, kun koet, että tässä asiassa en ole onnistunut? ehkä tuossa asiassa, kun puhuin jostakin henkilöstä, ehkä aiheutinkin näiden kahden ihmisen välille riitaa, epäsopua. Ajattelen, että kaikkein ensimmäinen on se, että lähestyä Jumalaa. Hän rakastaa rehellisyyttä. Hän haluaa kuulla sen, mitä me ajattelemme. Ja tuoda ne asiat hänen eteensä. Ja ymmärtää tietysti, että mitä raamattu puhuu aiheesta. Mutta lähestyä Jumala ongelman kanssa, tunnustaa hänelle syntiä. Tässä Herra, olen tehnyt väärin, anna anteeksi. Jos löydät sydämestäsi kovuutta, kylmyyttä. Herra, tässä on sydämeni. Herra, anna anteeksi. Olen tehnyt syntiä sinua vastaan. Ja ei ainoastaan se, että me pyydämme anteeksi. Mä ajattelen, että ihminen, jolla on herkkä omatunto, niin vielä vaikeampaa joskus on vastaanottaa Jeesuksen anteeksi antoja armo. Ei jäädä siihen syyllisyyteen kiinni, vaan kun Jumalalta on pyydetty anteeksi, hän myöskin antaa anteeksi. Ja Jumalan armossa on ihmistä muuttava voima. Luota Jumalan apuun. Jaakob sanoi siellä, että ihminen ei pysty kieltään muuttamaan. Mutta Raamattu sanoo myös, että se mikä on mahdotonta ihmiselle, on mahdollista Jumalalle. Jumala voi muuttaa meidän sydämen ja sitä kautta myös muuttuu meidän puheemme. Eikä ole huono rukous sekään, että pyytää Jumalalta huulille vartijaa. No millaisia ovat sitten siunaavat sanat? Jos oli kiroavia sanoja, niin täytyy olla myöskin siunaavia sanoja. Jaakob 3 ja 10, siellä sanotaan sana siunata. Kreikan kielen sana on eulogeo, eulogeo, joka tarkoittaa siunata, ylistää, kunnioittavaa, kehuvaa, hiottua, jaloa, kelpoa puhetta ja rukoilla Jumalan siunausta jonkin ylle. Nykysuomen suomen sanakirja sanoo sanasta siunata. Toivottaa Jumalan suomaa hyvyyttä, armoa, varjelusta ja menestystä. Mitä on sana kehua? Puhua jostakin arvostain ja kiittäen. Ja mitä on sitten sana hyväksyä? pitää sopivana, kelvollisena, suhtautua johonkin suopeasti. Tätä Jumala meiltä odottaa. Jakobin kirje 3, 17 ja 18, ja haluan lukea sen Message Biblein kautta, joka puhuu todellisesta viisaudesta. Todellinen viisaus, Jumalan viisaus, alkaa pyhästä elämästä, ja sille on tunnusomaista se, että tulee toimeen muiden ihmisten kanssa. Se viisaus on hellää, järkevää ja täynnä armoa ja siunausta. Ei niin, että se on kuuma yhtenä päivänä ja kylmä toisena, eikä se ole kaksinaamaista. Sinä voit kehittää yhteisöstäsi, myöskin seurakunnastasi, terveen ja vahvan, joka elää oikeassa suhteessa Jumalan kanssa ja nauttii sen tuloksista. Mutta se on mahdollista, vain, jos se näkee kovasti vaivaa, että ihmiset tulevat toimeen toistensa kanssa ja kohtelevat toisiaan kunnioittavasti ja arvostavasti. Paljon on sanottu. Me voisimme saada paljon aikaan niin seurakunnassamme kuin perheissämme, jos olisimme hiljaa ja kuuntelisimme, mitä siellä lähimmäisellä olikaan sanottavaa. Mitä Jumala haluaisi puhua niihin tilanteisiin, kun me olemme siellä perheessämme tai seurakunnassamme. Entäpä jos minä ja sinä luopuisimme tarpeesta olla oikeassa. Ja näkisimme ne kanssa ihmiset arvokkaana, Jumalalle tärkeinä silmäterinä ei kilpailijana eikä tunkeutujana minun omalle tontilleni, vaan kanssamatkaajana. Haluan sanoa, että itselle Jumala puhui joitakin vuosia sitten semmoisen varoituksen sanan ja, koin, että se oli hyvin vahva sana minun sydämelleni. Hän sanoi, että ähm, minä olen lisäämässä sinun elämäsi auktoriteettia. Ja minä lisään sitä myös sinun sanoihisi. Joten ole siksi tarkka, mitä puhut. Kun haluat olla Jumalan käytössä enemmän, sinun tiesi käy kapeammaksi. Et voi enää sanoa, mitä sattuu. Et voi tehdä enää mitä tahansa. Tarkkaa sanojasi, sillä sanoillasi on enemmän vaikutusta muihin ihmisiin, perheenjäsenisi, kuin uskotkaan. On Jumalan armoa se, että hän nuhtelee meitä, sillä kun hän niin tekee, niin Raamattu sanoo, että hän rakastaa meitä. Mikä olisi sellainen äiti tai isä perheessä, joka ei korjaisi silloin, kun on korjattavaa? Se äiti ja isä, joka rakastaa lastaan ja perhettään, hän myös korjaa toimintaa. Puhu elämää, puhu siunausta. Rakkaus kunnioittaa henkilön yhteisöjen rajoja. Ja pyhä henki viihtyy siellä, missä on yhteys ja rakkaus. Tämmöisen loppusitaatiksi. Raamattu sanoo kolossalaiskirjeessä. Olkaa sen sijaan toisianne kohtaan ystävällisiä, hyvä anteeksi antavia toinen toisillenne. Niin kuin Jumalakin on Kristuksessa teille anteeksi antanut. Pukeutukaa siis te, jotka olette Jumalan valittuja, pyhiä ja rakkaita, sydämellisen armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen, Nöyryyteen, sävyisyyteen, pitkämielisyyteen. Kärsikää toinen toistanne ja antakaa toisillenne anteeksi, jos kenellä on moitetta toista vastaan. Niin kuin Herrakin on antanut teille anteeksi, niin myös tekin, tekin antakaa. Mutta tämän, kaiken tämän lisäksi pukeutukaa rakkauteen, mikä on täydellisyyden side. Mieti hetki mielessäsi. Ehkä ensi viikon aikana haasta itseäsi. Kenelle sinä voisit puhua siunausta? Kenelle sinä voisit puhua kunnioittavaan sävyyn? Ketä sinä voisit kehua? Ketä sinä voisit puhua ja hänestä puhua jalosti ja rukoilla jonkun ylle Jumalan siunausta? Entäpä se, jota aikaisemmin olet tottunut kritisoimaan? Se saattaa olla jopa sinä itsekelle sinä puhut rumasti. Entäpä nyt, jos alat puhua kunnioittavasti. Alatkin joskus kehumaan itse itseäsi. Hyvä minä. Tässä minä onnistuin. Eikä aina laittamassa itseään alas. Kenestä voisit puhua arvostain ja kiittäen, jota, jota, ehkä aikaisemmin olet tottunutkin kritisoimaan tai etsimään ihmisen virheitä? Mä haastan sua. Tee näin ensi viikolla. Siunaa jotakin ihmistä puheillasi. Koska Raamattu sanoo, että, että meidän tulisi Puhua Efesolaiskirjeen mukaan sitä, mikä on mieluista toisen ihmisen kuulla. Joskus ajattelee, että kuulee jostakin ihmistä ihan puhuttavan niin, että, tuntuis, että tekisi mieli niin kuin laittaa korva näin. Et älä, älä puhu mulle. Et ihan niin kuin tähän korvaan sattuisi, vaikka se ei ole totta. Mutta tavallaan on. Se, se tuntuu meidän hengessä, koska pyhä henki murehtii. Ei näin kuunnellaan sitä Jumalan pientä kuiskausta, koska me tiedämme, että hän on meidän neuvonantajamme, hän on meidän oppaamme ja hän näyttää meille sitä, milloin me puheessamme ylitämme sen rajan. Ylitämme puheessamme sen, että se ei olekaan enää sopivaa. Kun puhut elämää, puhut sanoja, jotka ovat totta ja ne ovat linjassa Jumalan sanan kanssa. Kun puhut elämää, puhut sanoja, jotka ovat rohkaisia, ja ne rakentavat ja ne vahvistavat niitä, jotka sen kuulevat. Kun puhut elämää, puhut sanoja, jotka ovat täynnä rakkautta, ne parantavat, ne korjaavat rikki mennyttä. Ne parantavat seurakuntaa, seurakunnan yhteyttä ja ne rakentavat seurakuntaa myöskin hengellisesti. Kun puhut elämää, puhut sanoja, jotka ovat tarpeellisia kehoitusta rakkaudessa. Kun puhut elämää, puhut sellaisia sanoja, jotka ovat mieluista niille, jotka sen kuulevat. Kun puhut elämää, puhut sanoja, jotka nostavat ihmisen siihen kutsuun, johon Jumala on heidät kutsunut ja tarkoittanut. Kun puhut elämää, Puhut sanoja, jotka nostavat ylös maahan kaatuneen ja voit saada hänet loistamaan. Kun puhut siunaavia sanoja, ne tuottavat elämää ja iloa ympärillesi. Kun ajoin tänne, tuli mieleeni ajatukseen, ja mä uskon, että se on ihan täsmä sana jollekin ihmiselle, joka katselee tätä lähetystä. Jumala on vahvasti kutsunut sinut Jumalan valtakunnan työhön. Sinulla on vahva kutsu ja Jumala on pikkuhiljaa vienyt sinua eteenpäin pienin askelin, mutta vieläkin kipuilet sen kanssa, että miksi tämä kutsu ei vieläkään toteudu. Ja olet hyvin lähellä luovuttamista. Mutta. Oma elämäni voi todistaa sinulle, että minua Jumala on kuljettanut elämässä eri tavoin kuin niin monia, monia muita. Se on ollut pitkä tie, se on ollut kokemusrikas tie, mutta se ei ole ollut sellainen kuin minä ajattelin, että se kutsu olisi. Jumala on kuljettanut tehtävästä toiseen ja Jumala haluaa sanoa sinulle, että tätä kaikkea kokemusta, missä Jumala on sinua kuljettanut, sinä tulet väkevällä tavalla tarvitsemaan sitä kokemusta. Älä pidä halpana, älä menetä toivoasi, että et ole vielä astunut siihen pääkutsuusi, mitä koet, että palaa sydämessäsi muistan, kun eräänä päivänä palasin täältä Jyväskylästä ja olin ajamassa tuonne Mänttä Vilppulaan ja jälleen kerran tätä samaa aihetta kipuin sydämessäni Jumalalle. Ja siellä kun Juupajoella tankkaan autoa, niin Jumala pysäyttää katseeni valkoiseen pakettiautoon, jossa lukee vihreä teksti. Ja siinä sanottiin, kasvatettu kestämään. Sinua on kasvatettu Kestämään. Ne kaikki ne kokemukset yhdessä, mitä sinun, sinulla on ollut elämässäsi, sinä tulet tarvitsemaan niitä. Sinä olet nä, al, niin kuin, saanut sellaista näkökykyä, ymmärrystä asioista ja sinä myös kestät haastavissa paikoissa, kenties minne Jumala sinut vielä laittaa. Olkaa siunattuja näillä sanoilla. Aamen. Kiitos, Isä, että me saamme rukoilla, Herra, tässä loppuhetkessä. Herra, sinun sanaasi on väkevä ja voimallinen. Se on täynnänsä totuutta. Mutta Isä, ilman sinun armoasi ja ristin sanomaasi, me ihmiset jäämme lainkirjaimen alle. Isä, kiitos siitä, että... että on ihmisiä, jotka on kampaillut pitkäänkin joidenkin sanojen kanssa, että miksi mä aina sanon näin. Ja se sanan peili tuntuu välillä, että se näyttää liiankin raadollisesti meidän ihmisyyden. Mutta Isä, kiitos siitä, että silloin sinun ristisi ja kolkatan tyhösi hallelujaa, näkyy vieläkin kirkkaammin näkyy se armon voima, että oli yksi täydellinen, ainoa täydellinen, joka kuoli meidän puolestamme kolkatallaan. Kiitos Isä, että jokaiselle syylliselle sydämelle, Herra, mä saan julistaa täydellisen anteeksi annon ja sinun veresi voiman ja sen huhdonnan Jeesuksen nimessä ja veressä. Jumalan palvelijana saan julistaa kaikki sinun syntisi anteeksi annetuksiin. Herra, kiitos siitä, että meidän ei tarvi itsestämme puristaa. Me emme voi kieltämme kesyttää. Mutta me voimme pyytää, että pyhä henki tule minun elämääni. Vaikuta minun sydämessäni muutosta. Vaikuta minun ajatuksissani niitä ajattelisin sitä, mikä on pyhää ja hyvää. Minä kääntäisin katseeni kohti Kristusta. Ajattelisin sitä, mikä on taivaallista, mikä on sanassa totta. Se saisi painua syvälle minun sydämeeni. Ja se, mitä minun sydämeni on täynnä, suu alkaa puhua hallelujaa. Herra, aseta meidän huulillemme vartijaa. Ota meidät kiinni kiroavista sanoista. Isä, anna meille se arkatunto sinun edessäsi, että pian teemme parannuksen. Ja vastaan otamme sinun anteeksi antamuksesi. Isä, mä rukoilen ja pyydän, olkoon tämä vuosi, tikka koskela sellainen vuosi, halleluja. Missä sinä vuodatat yhteyden ja rakkauden. Missä sinä vuodatat armon ja rukouksen hengen. Isä, niin että me voimme olla yhtä. Yksi sydän ja yksi mieli. Rakentaa Jumalan huonetta, rakentaa Jumalan valtakuntaa, isä, niin että se saa levitää itse kukin kohdallamme. Alkaa meistä itsestämme, alkaa omasta perheestämme ja myös omasta seurakunnasta. Isä Jeesuksen nimessä ja veressä. Ole siunattu. Amen.